Hei hei hei, nyt tässä mietin, että jos vihdoin tekisin tämän suomenkielisen videon, mitä suunnittelin, tuota, tästä nyt on jo aika paljon aikaa, kun tosiaan tein sitä lyhyempää shorts-videota mun YouTube-kanavalle, jossa puhuin näistä vuokra-asunnoista, vuokranantajista, koska oli tämä Lumon mainoskampanja televisiossa tosi vahvana, niin siitä tuli niin kuin mulla sitten mieleen, että no, jos puhuisin tästä nyt suuni puhtaaksi, että voisin auttaa kaltaisiani uhreja, jotka ovat joutuneet uhriksi tämmöiseen tilanteeseen, koska sehän on uhrina olemista, jos sä saat henkistä väkivaltaa ja tosi törkeätä kohtelua ja näin, kohdellaan kuin roskaa. Kohdellaan, kun sulla ei olisi mitään ihmisarvoa, että rahaa kyllä niin kuin halutaan lypsää irti. Mutta sen mukaista tämä kohtelu on ollut, ja tosiaan siinä kunnossa näitä asuntoja on ollut, mitä nyt on tässä näitä kohdannut, niin usealta vuokraantajalta, että ei ainoastaan Lumo, Kojamo, siis Kojamo omistaa Lumon, niin ei ainoastaan sieltä, vaan myös on hyvin negatiiviset kokemukset myös Kevalta, Sadolta, nuorisosäätiöltä, M2-kodeilta myöskin ja sitten TA-yhtiöltä täällä pääkaupunkiseudun alueella, eli Helsinki, Vantaa, Espoo. Eli tosiaan kannattaa olla varovainen, että minkälaista sopimusta on hyväksymässä, ja se, että näköjään kannattaa tarkistuttaa se asunto ihan oikeasti, että kun sitä näyttöä sopii sinne, että pääsis katsomaan sen asunnon, niin ensisijaisesti en suosittele, kun mulla itselläni oli tämmönen WhatsAppin kautta tapahtunut videonäyttö tähän Lumon asuntoon Espooseen, niin suosittelen, että ei kannata ottaa sitä, koska siinä ei ihan oikeasti pysty hahmottamaan ja näkemään niitä kaikkia epäkohtia, että mulla tuli aivan hirveä shokki sitten, kun mä olin muuttamassa sinne, niin sitten mä vasta näen, että tämä eteinen on näin kapea, siinä oli semmoinen todella kapea käytävä, että hyvä, että siitä sai edes niinku muutettua huonekalut ja muut edes sisään. Hyvä, että siinä pystyy edes liikkumaan, jos sulla oli mitään tavaraa siinä, niin aivan hirveän mahdotonta. Ja sitten että se oli myös semmoisessa talossa, että ei ollut edes hissiäkään, niin se tietysti tuotti vähän omat ongelmansa siihen. Sen mä nyt tiesin sentään etukäteen, mutta siinä oli paljon tosiaan näitä ongelmia, mitä en voinut mitenkään tietää ja mulle ei kerrottu eikä näytetty siinä, että se oli hyvin pikainen se videopuhelunäyttö. Niin hölmönä luotin, että kun näytti hyvältä, että tämä on nyt hyvä diili, että edullinen asunto, lasitettu parveke myöskin oli, mutta ei, siis siellä oli niin pitkä lista, tosiaan mä oon arvostelun kirjoittanut tästä vähän pidemmänlaisen arvostelun sinne virallisesti Google Mapsin kautta, että mikä tilanne oli. Et siis aivan järkyttävää, missä kunnassa se asunto oli. Eli jos nyt aloitan sitä listaa kuvaamaan tästä kyseisestä asunnosta, mitä kaikkea siellä oli vikana. Siellä oli tosiaan kylpyhuoneessa oli putki rikki, että siinä oli reikä. Siinä oli joku, mä ihmettelin, että siinä oli joku niinku paikannut sitä jollakin purkalla tai sen näköisellä. Sitten mä otin sen irti, mä katsoin, että mikä tää on, mitä tää tässä tekee. Se oli aivan järkyttävän likainen. Mähän otin siis valokuvat silloin tietysti kaikesta, kun piti sitä lähteä sitten selvittämään ja valittamaan siitä, niin otin kaikista vioista, likaisista, rikkinäisistä kohdista, kaikesta otin valokuvat, mistä pystyi ottamaan, mutta hyvin, hyvin hankalaa oli, todella hankalaa, todella niin kuin, vastaanotto oli todella semmoinen, että
tuli se kuva, että ei saisi mitään sanoa, ei saisi pitää puoliaan, ei pitäisi vaan maksaa kiltisti vuokraa ja niin kuin kärsiä vaan. Ja siis mullehan tuli aivan hirveä homma siinä ylipäätään niin kuin kaikki kuvata ja sitten laittaa useammat viestit ja sitten vielä valitin loppujen lopuksi siitä vielä tosiaan kuluttajalautakuntaankin, joka sitten päätti, että oli mieluummin vuokranantajan puolella kuin minun sen takia, että he olivat korjanneet ne ajoissa. Että niin kuin näköjään sivuutettiin aivan täysin niin kuin minun oikeuksiani vuokralaisena, että eihän se niin pidä mennä, että minä saan tällaisen kamalan homman ja ryöpyn niskaani ja tällaista asiatonta kohtelua, että minua väitetään asiattomaksi, kun minä en ole asiaton ollut. Minä olen se uhri ja niin kuin, mä sain tässä ihan hirveät shokit ja mä oon herkkä, muutenkin erityisherkkä nainen. Ja olin siellä, tuli oltua muun muassa kuukausi kipeänä, koska silloin oli tosiaan asunnossa pakkasaikaan, oli talvi, niin oli niin kylmä, että siellä koko aika veti kylmää ilmaa ulkoa, mitä mä en itsekään hoksannut, että sekin mun piti sitten itse hoksata, että sekin jäi minun kontolle sitten tajuttavaksi, että sillä oli semmoiset tiivisteet tosiaan ikkunoissa, mitä sitten tajusin, että tuolta tulee kylmää ilmaa näköjään, että mä laitan noita kiinni. No sittenhän vasta sitten lähti tosiaan tilanne helpottamaan, mutta niitähän ei saisi ilmeisesti edes, mitä mä oon ottanut selvää, niitä ei saisi edes kokonaan sulkea. Tämä tietysti tuo sitten ongelmaa, että jos tämmöisiä ikkunoita on, missä on semmoisia tiivisteitä, niin mitenkä niiden kanssa sit kikkailet. Et itse mä oon ainakin alilämpöinen ihminen ja herkästi vilukissa ja tarvitsen, että on lämmin koti. Niin siis aivan hirveätä. Mutta joo, eli siis aloitin nyt siitä putkesta kertomaan, että se oli tosiaan ensimmäinen, mitä mä melkein huomasin siinä sitten, että oli rikki, että siitä tuli tosiaan vedet lattialle, että joutui pitämään sitten ämpäriä, että kun mä mietin, että mitä mä tähän laitan nyt sitten, niin ämpäriä jouduin pitämään siinä sitten että kun jos valutti vessassa siis lavuaarin yllä vettä, niin ne kaikkihan tuli lattialle. Kaikki vuoti lattialle siitä, että se oli sitten koko kylpyhuoneen lattia aivan täys vettä, jos ei siihen mitään ämpäriä laittanut. Ja tietysti se ämpärikin täyttyy jossain vaiheessa, että sitäkin sai sitten koko ajan olla sitten tyhjentämässä. Että siinäkin oli yksi aikamoinen järkytys ja homma. No sit siellä oli tosiaan jääkaappipakastin rikki. Ja rupesi olemaan vähän pikkainen semmoinen ahdistus, että kuinka paljon täällä nyt oikeasti on näitä rikkinäisiä ja niin kuin justiin se tunne ja ajatus, että no mitä minä tässä teen ja muuta, kun kukaan ei ole neuvomassa eikä auttamassa eikä mitään. Hyvä, että sain apua siihen testaamiseen, että se tosiaan se jääkaappipakastin oli rikki ja no siitä sitten tietysti heti laitoin viestiä, että kun kerran sen verran sain onneksi yhteyttä, että oli puhelin, että sain netin kautta sitten valitettua, niin että sain viestiä silloin saman tien eteenpäin, mutta kuitenkin siis eihän se sitä niin kuin sokkia ja järkytystä niin kuin poista. Että kun sulla pitäisi olla uusi koti on niin iso asia, että missä sä asut ja elät ja oot ja nukut ja niin kuin kaikki perus ihmisarvoisen elämän peruspilarithan pitäisi olla kunnossa, että kun on oma asunto ja oma koti, niin kyllähän se nyt vaikuttaa ihan hirveästi, jos on mitään niin kuin epäkohtia ja kauheita naapureita ja muuta. Siellä oli muuten sitäkin, siellä oli meteliäkin, aivan järkyttävä koirahaukku viereisestä asunnosta. Ja alaovi oli rikki ja tämmöistä. Et siinä oli aika paljon tosiaan, mistä sitten valitin, että tietysti kannattaa miettiä, että mitä jaksaa, mikä oikeasti kuuluu mulle niin kuin itselle ja mikä ei, että niin kuin, mistä oikeasti jaksaa sanoa ja mistä ei. Että kyllä tuossa oli niin hirveä rumpa, että en usko, että monikaan niin kuin hyväksyisi ja jaksaisi tuommoista, että eihän kukaan ansaitse sitä, että sä oot muuttamassa uuteen kotiin ja siellä on niin kuin rikkinäistä ja likasta ja toimimattomia
tyyliin jääkaappeja ja näin. Mut joo, niin tosiaan ne lupasi tosiaan toimittaa tietysti uuden ja toimittikin sitten. Menihän siinä tietysti muutama päivä meni odotellessa, mutta kuitenkin uusi uuni sinne oli tullut, kun sen mä olin tajunnut silloin näyttöpuhelussa jo pyytää. Mä huomasin, että se oli tosi likainen. Kysyin, että saako siihen, niin se oli silloin jo hoidettu. Mutta sekin oli tietysti mun omalla kontolla. Tämä näyttöhenkilö, joka siinä nyt oli sitä näyttöä pitämässä, niin ei niinku kysynyt eikä oikein ottanut kantaa mihinkään. Että sekin niinku jäi sellainen kuva, että ne on niinku itsellä omalla kontolla. Ja no sitten mä huomasin tosiaan huomaamaan, että siellä oli esimerkiksi keittiössä oli rikkinäistä huonekalua, tai siis tätä keittiövarustetta. Et kaapissa oli repeämää ja keittiön kaappi yksi oli aivan järkyttävässä kunnossa. Oli niitin jälkiä, tarran jälkiä, semmosia laitettu jotakin random tarroja sinne ja muuta. Niitä mä sitten yritin siinä parhaani mukaan saada irti ja sitäkin penäsin, että eikö tätä voida vaihtaa, laitoin niitä valokuvia ja ei. Vastaus oli yleensä, että ei. Sitten tuli semmoinen outo incidentti, että sitten vasta kun mä olin muuttamassa pois, niin sitten vasta tuli viestiä, että miten se kaapin vaihto. Sitten mä silloin niinku säikähdin ja ihmettelin tätä tekstiviestiä, että mikä tää niinku on, ja vastasin, että mä oon nyt muuttamassa täältä pois, että niinku lyhyesti sanoin tilanteesta, että mä säikähdin tätä viestiä ja ihmettelen, no hän ei sit enää vastannut mulle, että mikäli sekin juttu sitten. Pitkään silloin, kun minä vaadin tosiaan, niin ei suostunut, mutta siis aivan järkyttävässä kunnossa oli sekin kaappi. Ja sitten siinä oli viereinen niin kuin matalampi kaappi, mistä oli niin kuin sitä seinämää niin kuin revennyt aivan. Se oli ihan kuin sitä niin kuin tarkoituksella niin kuin jotenkin revitty auki. Ja sitten siellä oli kaikki maaleja lohkeillut siellä siinä keittiön kalustossa, kun on kuivauskaappi ja nämä aivan todella vanhat ja lohkeilleet. Ja jos mä yritin kysyä, että tehdäänkö näille mitään, voisiko näitä jotenkin maalata uudestaan tai jotain, niin intettiin vaan vastaan, että tää on nyt vaan niin vanha. Ja, hyvin niin kuin tämmönen vastahanka asetelma vastaus oli niin, että jos jotain yritti niin kuin vaatia ja kysyä ja pitää oikeuksistaan kiinni ja sanoa mielipiteensä ja näin, niin heti niin kuin vastaan, niin kuin intä. Niin hyvin satuttavaa ja hyvin niin kuin traumatisoivaakin tommonen kohtelu. Herkälle ihmiselle varsinkin. Ja sitten vielä, jos sä oot yksin vielä hoitamassa tommosia asioita, niin ei ole kyllä mikään helppo tilanne. Mutta tosiaan siis varoituksen sana, että jos on lumolta harkitsemassa ottamassa asuntoa, niin en suosittele. Tosiaan, ja niin kuin parvekekin siellä oli aika likaisessa kunnossa, ihmetteivin jälkiä oli siellä. Niitä mä en onneksi lähtenyt itse, en lähtenyt talviaikaa yrittää kuuraa niitä irti. Siivoojatkin sain sinne sitten, kun valitin, että täällä on näin likasta, vaikka kuinka intettiin, että joo, on tarkastettu ja on kaikki, mutta ei. Mitä se tommonen tarkastaminen on, jos se on noin rikkinäistä ja likaista, että putkea rikki ja jääkaappia rikki ja pakastinta rikki ja niin kuin näin. Ja sitten vielä niin kuin kaiken päälle, että kohtelu on vaan tuommoista inttämistä, että ihan selkeä, että ei oteta vastuuta, ei haluta tulla vastaan. Ja huoltomiestenkin käytös, mitä nyt kävi sitten, kun niitäkin sitten joutui tulemaan useampi käynti siinä sitten niin aivan järkyttävää käytöstä. Ja mä siitäkin tietysti valitin parhaani mukaan, mutta en kyllä saanut mitään pahoitteluja, että se nyt tietysti järkytti vielä enemmän tässä, että mitään pahoittelujakaan ei tullut. Vielä lisäksi sen päälle, että sieltä lautakunnastakaan ei tullut oikeutta. Että ainoastaan mitä mä sain hyvitystä oli 79 € vuokrasta pois. Että se oli ainoa hyvitys, mitä mä niin kun
sain, ja sekin oli niin kuin, aika pitkän väännön takana. Että hyvin uuvuttava kokemus. Hyvin raskas kokemus. Kaikki ne naapurin meteleineen ja likoineen, vikoineen, rikkinäisine kalusteineen. Et muuten, no siis sitä eteisen ahtautta lukuun ottamat, no muuten oli huoneet suht isoja. Et se nyt oli plussa ja sillä oli laminaattilattia oli suht uusi. Vaihdettu joku aika sitten. Yksi iso juttu oli tupakan haju. Se oli siis se haisi se koko asunto aivan tupakalle. Et sen kanssa jouduin kanssa kikkailemaan, että mitä mä tämän kanssa teen, miten mä pääsen tästä eroon. Että se oli aikamoinen kanssa, kun ei itsekään polta. Ja muutenkin eihän nyt kukaan halua muuttaa asuntoon, missä haisee tupakka koko asunnossa jo valmiiksi. Ei ole kovin kutsuvaa, poltti tai ei. Niin uskon, että häiritsisi aika niin kuin yleensä ihmistä. Ja varsinkin, jos sä oot lasten kanssa muuttamassa. Mitähän muuta nyt mä vielä mietin, että oliko siinä vielä muuta. Nämä nyt oli ne pääkohdat oikeastaan, mitä mä nyt tässä mainitsin. Et no muuten siellä nyt oli silleen, seinät oli siistit valkoiset, että niissä nyt ei ollut, että oliko lies sitten maalattu. Pistorasian kanssa oli ongelmia, kun yritin asentaa ihan televisiota ja nettiä, niin pistorasian kanssa oli ongelmia. Että sen mä joudun itse kikkailemaan ruuvarilla, että mä sain antennin seinään. Että se oli kanssa aikamoinen, että sitä ei oltu niin kuin, se oli väärinpäin siinä ne merkinnät. Väärinpäin, mitä se pitäisi oikeasti olla. Että sitä mä kanssa vähän nauroin itsekseni, että mitähän tässä on nyt ajateltu. Ja pyysin siihen sitten operaattoriltakin vähän apua, kun kytkin sitä nettiä siihen seinään. Kun siellä ei toiminut kun tuo kaapeliyhteys. Mikä on se vanhan tyyppinen, että sinne piti erikseen hankkia semmoinen kaapeli, modemi, reititin, mikä se nyt on, kaapelireititin. Niin, se oli kanssa yksi semmoinen kikkaileva, että tietysti se on aina vaikea, että jos sä muutat uuteen ja sitten jos sä et tiedä niin mikä netti sinne tulee, että ainahan ne on tämmöisiä, että pitää niin vähän pitäisi ja kannattaisi niin selvittää etukäteen, että mikä sinne tulee, ja olin selvittänytkin, ja sen takia mulla oli valmiina se laite, mutta toki, että siinä oli se, että se piti myös saada sinne seinään kiinni. Siinä oli myös oma homma, että sekin jäi mulle itselle. Että kyllähän tämä hyvin semmoinen kokemus oli tosiaan, että itselle jäi kauheasti liikaa hommia tästä Lumon kyseisestä asunnosta, ja aivan järkyttävä kohtelu. Ja tosiaan sitten ne ei jatkaneet sopimustakaan sitten enää, mikä oli kyllä hyvä merkki, kun mä siitä sitten rupesin tivaamaan, että nyt korvauksia lisää ja muuta. Että nyt tämä 79 € oli kyllä tosi pieni summa kyllä niin kuin verrattuna tuohon kaikkeen duuniin ja vaivaan ja kärsimykseen, mitä mä sain. Et kun olin tätä huutavaa huoltomiestäkin, joka ei halunnut hoitaa työtään ollenkaan. Ja ei osannut edes ilmoittaa, milloinka tulee paikalle ja muuta. Niin. Että kyllä aika pieneksi jäi, ja tosiaan, että uskon, että en varmasti ole ainoa uhri. Ja mitä nyt niitä Lumon arvosteluita luin sitten muutenkin, niin kyllähän niistä sai vähän vertaistukea, että ne oli aika semmosia, että siellä oli vähän vastaavia juttuja, ei nyt ehkä niin pitkällä listalla kuin mulla, mitä nyt niitä silloin yhdessä vaiheessa luin, mutta oli siellä kuitenkin aika paljon negatiivisia arvosteluja, että ei ole asiat menneet niin kuin pitäisi. Ja sitten tietysti tulee niin kuin se ongelma, että no mihin nyt otan yhteyttä, että johonkin vuokralaisten liittoon tai kuluttajaneuvontaan. Mä nyt itse olin siis sitten yhteydessä, minkä löysin, ja tosiaan sinne lautakuntaa
Mutta kyllähän tosta jäi vähän semmonen, että niin kuin, thanks for nothing homma. Että niin kuin, mitä hyvää tosta nyt jäi, niin sen verran järkyttävä ja shokki negatiivinen kokemus, että siivoojat oli ystävällisiä, se oli mukavaa, että siivoojat oli ihan ystävällisiä, mutta sekin oli justi, että mun piti sekin, niinku, että siitäkin valittaa, että mä sain heidät sinne. Ja sitten sekin, että mun piti sitä aikaakin sit siirtää, mä olin sinne muutakin väsynyt raskaan muuton jälkeen ja näin, kun yleensä tässä olettaa, että ihminen on. Niin sitäkin ne yritti mulla niinku kääntää vastaan, että vaihdot aikaa, että teet nyt hankalaksi tämän. Niin kuin minä olisin se ongelma, niin kyllähän tuo on taas niin kuin perus niin kuin narsistista vallankäyttöä ja asennetta, että laitetaan kaikki asukkaan syyksi, että niin kuin, vuokraantaja ei ole tehnyt mitään väärin, kaikki on vaan nyt tämän vuokralaisen ja asukkaan vika, että kyllähän siitä niin kuin tulee sellainen kuva, että lähde pois sieltä, että älä asu meidän asunnossa, lähde pois, että susta on enemmän vaivaa kuin mitään hyötyä, että sun pitäisi olla vaan hiljaa ja maksaa ne vuokrat kiltisti ja niin kuin hyväksyä tämä tilanne. Niin kuin, semmoinen kuva tästä tuli kerta kaikkiaan. Että jos tämä resonoi nyt, että tämä video, niin toki laita tykkäystä ja jos joku tuttu tarvitsee kanssa niin infoa ja varoitusta tästä, niin jaa ihmeessä ja niin arvostan tosiaan kaikkea tukea hengenheimolaisilta, varsinkin justiin herkiltä ihmisiltä, kuten itse olen, koska olen täällä nimenomaan minun hengenheimolaisia varten puhumassa, mutta tosiaan et ole yksin, jos sullakin on vastaavaa kokemusta, että näistä muista vuokraantajista, jos nyt mainitsen, niin niiden kanssa on ollut sitten, että kalliit vuokrat, esimerkiksi keväällä aivan kallis, niin kuin yli tonni kuussa vuokra. Ja siellä oltiin niin kuin aivan liian tarkkoja sitten, että jos jää mitään asumisen jälkiä, niin ne ottaa kyllä niin kuin tosi herkästi näköjään koko vakuuden. Että jos olet maksanut niin kuin vaikka 1 000 euroa vakuutta, niin ne ottaa sen kyllä herkästi, jos on yhtään mitään. Että varoituksen sana siitäkin, mä en tiennyt sitäkään. Että kun sitä voi hyväuskoisena luottaa ja näin, kun sitten taas jossakin ne ei ota mitään, just vaikka sato, niin ne ei ota, siellä ne ei ottanut taas mitään. Ja sadonkin asunnoissa on ollut paljon vikoja ja niistäkin kanssa on joutunut valittamaan nyt, tai siis valitin tuossa viimeisessä Espoossa. Aikaisemmin Helsingin asunnossa asuin sadolla, niin silloin mä olin niin paljon nuorempi, että mä olin niin kiltti, että silloin mä en kehannutkaan valittaa, että ei tullut mieleen. Mutta sielläkin oli aika paha incidentti, ja sitten kun aloitettiin parvekeremontti, eikä oltu lain mukaan ilmoitettu siitä kohtuullisessa ajassa, niin sitten siitä yksi naapuri keräsi adressin, niin silloin me saatiin hyvitys vuokrasta 1 kuukaudelta. Mutta niin kuin sekin, että aikamoista vaivaa saat niin kuin nähdä, että tulee niin kuin palvelua ja apua ja muuta, että niin kuin, eikä sadollakaan näytä kovin hyvä maine olla, jos lukee noita arvosteluita ja mitä nyt löysin niin kuin uutisartikkelia. No sitten vielä yksi on justiin tämä Helsingin kaupungin asunnot, se mulla jäikin tuossa vahingossa sanomatta, mutta hyvin narsistinen isännöitsijä ja pomo, ja näyttää, että palvelua ei oikein saa, että jos otat yhteyttä, niin hyvin tylyä, hyvin semmoista ylimielistä, narsistisen oloista asiakaspalvelua, ja se, että joku olikin kirjoittanut arvosteluun, että häiriköitä suojellaan, mutta jos olet se ilmoittaja niistä häiriköistä, niin sitten sinua niin kun halutaan savustaa ulos sieltä, niin olen huomannut samaa. Että oli aika lohdullista huomata, että joku muukin on kirjoittanut tästä, että eihän se näin pitäisi olla. Että sä joudut tekemään hirveän duunin sen takia, että jos on vaikka naapurien kanssa ongelmia, jotain meteliä ja muuta,
ja valitat ja sitten asia ei lopu, jatkuu vaan ja sitten sinusta yritetään tehdä se ongelma. Et pahimmassa tapauksessa tehdään huoli-ilmoitus selän takana sinusta vain sen takia, että sä oot ilmoittanut ja valittanut asiasta, niin kertoo aika paljon isännöitsijästä. Että isännöitsijä ei halua ottaa mitään vastuuta tilanteesta ja hoitaa työtään, vaikka hänhän siellä sitä palkkaa siitä työstä saa. Että ei sille vuokralaiselle asukkaalle siitä mitään makseta. Hänhän joutuu sen vuokran maksamaan ja kestämään sitä tilannetta, joka on siis aivan sietämätön siinä kohtaa, jos sä et vaikka saa nukuttua ja muuta, että sä et pysty elämään normaali elämää, kun on jatkuvasti jotain levotonta meteliä ja muuta. Ja varsinkin jos yöaikaan. Niin tässä itse asiassa yksi MTV:n toimittajakin kirjoitti tässä syksyllä artikkelin, eiku milloinka se oli? Oliko se syksyllä vai kesällä? No mut kuitenkin siis ei sitä hirveän kauaa ole. Joka tapauksessa satuin näkemään tämmöisen artikkelin, kun MTV3 toimittaja oli kirjoittanut tosiaan omasta kokemuksestaan tämmöisen artikkelin, että miten se vaikuttaa mielenterveyteen ja jaksamiseen ja elämään, jos sulla on kerrostalossa niin kun jatkuvaa meteliä naapurilta, niin totta kai se vaikuttaa ihan hirveästi. Että miten sä niin kun saat nukuttua ja levättyä ja muuta. Niin kyllä se kotirauha on niin iso tekijä, että jos ei kunnioiteta kanssaeläjiä, että jos ei vuokralainen kunnioita asukkaitaan, vuokralaisia, ja sitten naapuritkaan ei kunnioita kanssaeläjiään ja niin kuin naapureita ja näin, niin onhan nämä nyt siis aivan isoja, todella isoja, suuria epäkohtia, mitä ei saisi olla. Että kyllähän keskinäinen kunnioitus ja talon säännöt pitäisi aina muistaa, että ei elellä miten sattuu ja metelöidä miten sattuu yöt pääksytysten ja valvoteta turhaan muita. Siellä voi olla pieniä lapsia, sä et koskaan tiedä ihmisten tilanteita ja muuta, niin aina pitäisi ottaa huomioon myös muut. Eikä vaan itsekkäästi olla niin epäkypsä ja lapsellinen, että ajattelee vaan omaa napaansa, että minäpäs haluan tässä nyt soittaa musiikkia niin, että koko rappukäytävä kaikuu, koko talo täällä kaikuu ja kukaan ei saa nukuttua täällä, mutta enhän minä siitä välitä, kun mä näen vaan nämä omat tarpeet, mulla on niin paha olla, että mun pitää saada purkaa mun levotont oloa nyt tällä tavalla, että mä täällä nyt metelöin ja kolisen ja niin kuin kuuluu vaikka tömitseviä askeleita esimerkiksi. Tai sitten sitä kovaa musiikkia, niin kuin koko rappukäytävä niin kuin sieltä tyyli ylhäältä alas. Niin joo. Että nämä on vähän sitten semmoisia, että no mitäs sitten teen ja kuka auttaa ja näin. Että jos ei isännöitsijäkään auta. Mutta tämmöistä kokemusta tosiaan, tämmöistä faktaa, että kaikki nämä, mitä mä nyt kerroin, listasin nämä vuokranantajat tässä, mistä mulla itsellä on kokemusta, niin ovat hyvin narsistisen oloisia, että ei niitä kiinnosta kuin se raha ja se vallankäyttö siinä asemassa. Että mä pystyn päättämään tämän sopimuksen ja niin kuin, ei tulla vastaan, ei minkäänlaista ystävällistä asiakaspalvelua oikeasti, vaan hyvin tämmöistä ylimielistä röyhkeetä. Että kohdellaan, kun saisit joku ongelma vaan, vaikka sähän tuot taloon rahaa ja niin kuin se, että ylipäätänsä, että tosiaan, että kun on vuokralainen ja asukas, niin kyseessä on oma koti. Ja niin kuin se, että ylipäätänsä, niin kyllähän sitä nyt ajattelisi, että arvostetaan vuokralaista ja asukasta, että aikamoinen niin kuin, mitähän kuvailisin tätä, aikamoinen järkytys ja shokki ollut. Että tämmöistä kokemusta nyt itsellä tässä kertynyt. En tiedä, puhunko tästä vielä lisää tästä aiheesta, mutta tässä nyt vähän avasin lisää tätä, jos tämä nyt resonoi niillä, jotka toivottavasti kun löytävät tämän mun videon ja mun kanavan, niin olette herkkiä ihmisiä ja teillä on ollut kans vastoinkäymisiä elämässä ja muuta henkistä väkivaltaa, narsistisia ihmisiä, niin ei niin kuin niiden päälle ei jaksa eikä ansaitsisi mitään tällaista.
Että kiitos katsomisesta ja kiitos tosiaan kanavani tukemisesta ja näin. Tosiaan ehkä palaan tästä vielä lisää. Tässä nyt ehkä tällä erää, mitä halusin tästä aiheesta jakaa. Että hyvin järkyttävää kohtelua voi olla. Että tosiaan huutavia huoltomiehiä esimerkiksi. Ja niin kun sit jos valitat ja sanot, niin kohtelu on sen mukaista, että parempi kuin et sanoisi yhtään mitään.